Porko Nelli, hei parallaa kaikki. Tarkoitus olisi puhua pikkusen DJI-uutuudesta, eli Mavic 3 Mini, tai DJI Mini 3 Pro itse asiassa. Eli ei, tämä ei ole Mavic-sarja ollenkaan, minun erehykseni. 229 grammaa painaa tämä drone, eli tämä menee suurimmassa maissa niin lainsäädännön ulkopuolelle, eli pystyy lennättämään vapaasti ilman minkäänlaisia lupia tai säännöksiä tai rajoituksia, eli äärimmäisen kovaa paketti. Ja mitä DJI on saanut pakattua tämmöiseen pieneen droneen, niin ällistyttää kyllä niin kuin suuresti meikäläistä. Olen pitkään käyttänyt droneja Mavic 1:stä lähtien, ja sitten mulla on ollut pitkään Mavic 2, ja päivitin viime aikoina sen tuon Mavic 3, ja pikkusen kyllä katteutta herättää speksit, mitä tämä luppaa tälle Mini 3 Prolle. Eli 34 minuuttia lentoaikaa ja lisää akku on tulossa myöhemmin, mikä luppaa 47 minuuttia lentoaikaa tälle. Eihän nämä ihan kaikki pidä paikkaansa yleensä, mutta siis kuitenkin järkyttäviä speksejä. Ja eivät yleensä kauhean kauas heitä tottuudesta. Ja mikä on myös hienoa tässä uudessa mallissa, eli tässä on tuo gimbali sillä tavalla, että sä pystyt sitä nostamaan erittäin ylös. Eli se pystyy kuvaamaan tosi alakulmasta hienoja juttuja. Ja plus sitten se gimbalin pystyy nostamaan vertikaalisuuntaa kääntämään. Eli nää pystyt kuvaamaan suoraan tuonne Instagramiin, TikTokiin ja muihin niin noita videoita. Quickkeja. Joo, ja tosiaan tukkee uusinta uutta OcuSync 3, tämä käyttää sitä tuohon ohjaukseen 2,4 GHz ja 5,7 GHz taajuudet tuolle Fifille. Eli oikeasti kova laite. Ja käyttää samaa ohjainta kuin Mavic 3 ja RS 2. Ja tähän oli vielä se tuo älyohjaaja erikseen saatavilla, mikä ei tue vielä muita droneja kuin tätä vaan. Ja tosiaan 1/1.3 tuuma CMOS kenno on tässä ja 48 megapikseliä, eli tämä valokuvaushommi on aivan mahtava. Ja Vovi Field of View on tosiaan 82.1. Eli aika hyvä 24 millimetrin putkea vastaan niin sanotusti. Valokuvia tosiaan saa 48 megapikselin 4/3 ja 8064 pikseliä kertaa 6048. Ja myös 12 megapikselin kuvat on mahdollisia. Tällä saa intervallit löytyy, eli pystyy ottamaan timelapse ja panoraama. Sitten löytyy sphere, eli tuo pallo, ja sitten 180 astetta. Sitten löytyy laajakulma ja sitten vertikaali tosiaan tämä, mikä on Instagramiin ja muihin, niin aivan loistava. Videona pukkaa tosiaan aivan älytö 4K 60 freimiä sekunnissa ja slow motion onnistuu jopa 180p 120 freimiä sekunnissa. Eli speksit on oikeasti niin kovat, että kyllä niin kuin pro-luokan droneista puhutaan, vaikka onkin aloittelija erittäin käyttäjäystävällinen. HDR-videota pystyy kuvaamaan 30 freimiä sekunnissa. Ja foto HDR ainoastaan single photo moodilla. Zoom rangea löytyy, eli zoomia tälle dronelle, niin kaksinkertainen 4K ja kolminkertainen 2.7K ja full HD:na nelinkertainen zoomi. Eli tämmöisiä ei ole noissa aiemmissa droneissa, esimerkiksi Mavic 2:ssa ei ole zoomia ollenkaan, niin tämä on kyllä hieno juttu. Ja tällä pystyy ottaa noita quickshot moodia. Löytyy drone, sitten löytyy heliksi, sitten löytyy raketti, sirkle, eli se kiertää sua, boomerangi, eli se kiertää sua ja tulee takaisin, ja sitten on asteroidi.
Ja color-profiilit tälle on niinkö profiilit, niin tuo normaalia D-sinelaikki, eli flätimpää valoa saa videoihin, joita pystyy sitten myöhemmin color-gradeaamaan paremmaksi. OcuSync 3, 30 freimiä sekunnissa 180p, eli järkyttävän kova ohjaimeen tulee tuo video. Tosiaan nuo aiemmat mainitsemani molemmat 5.7 ja 2.4 GHz taajuudet. Ja tukee samaa kauko-ohjainta kuin ARS 2 ja Mavic 3 sekä sitten RC:tä, mikä on nyt uusi ohjain näytöllä. Tukee ainoastaan tällä hetkellä tuo Pro Mini 3. 4 antennia löytyy ohjaimesta. Ja Bluetooth 5.2. Ja akun kapasiteetti on 2453 mAh. Ja sitten tuo älyakku, mikä tulee myöhemmin, niin 3850 mAh yhteensä. Eli tällä saa tosiaan pitemmän lentoajan. Muistikortteja tukee tuonne 520 gigaa asti, eli sinne saa aika paljon videota ja kuvaa laittaa tuolla. Saa 50 megabitin sekuntivauhdilla, mitä tuo videota tallentaapi. Vertailun vuoksi esimerkiksi Mavic Air 2 on 120 megabittiä sekunnissa, Mavic 3 200 megabittiä sekunnissa ja Mavic Air 2S niin on 150 megabittiä sekunnissa. Eli samat speksit käytännössä. Eli tarkoittaa sitä, kuinka paljon sinne tulee videolla sitä dataa tallennettua. Eli sitä parempi laadultaan se video on, niin 150 megabittiä sekunnissa. Eli järkyttävän kova. Ja tosiaan tuo kevyys ilman muuta ja lähestyminen tuommoista helppoa droneja kohtaan. Mahtuu taskuun helposti ja helppo ottaa mukaan ja ohjaimesta tikut irti ja taskuun. Ja äärimmäisen käyttäjäystävällinen. Mitä olisin itse toivonut jonkun verran, niin se, että tuo ohjain olisi ollut pikkusen pienempi. Eli se olisi tullut sen dronen pieneen kokkoon huomioitu se, eli se niin esimerkiksi Mavic 2 ja 1, mitä niissä oli ohjaimet, niin nehän meni pieneen kassaan, kun otit tatit pois. Niin semmoinen ominaisuus olisi niin omasta mielestä ollut hyvä, eli jos tuo Smartti-ohjaaja, mikä tässä tulee mukana, tai on tilattavissa tuo RC mukana, niin, se kun olisi niin pienempi, niin olisi kyllä aika makia. Makia setti ottaa joka paikkaan mukaan. Hintahan näillä oli paketeilla. Tähän loppuun vielä katon 859 perus RC:llä ohjaimella ja sitten tuolla älyohjaimella 1029 eli 200 pikkusen vaijaa lisää, niin saat sen näytöllisen ohjaimen, eli ihan ilman muuta kannattaa ottaa sillä. Ja jos sattuu löytymään niin kuin meikäläisellä Mavic 3 valmiina ja tuo RCN1 ohjain, niin se toimii tämän saman dronen kanssa, niin pystyy tilaa ilman sitä ohjainta, niin 759. Eli aika kattavat setit ja Flymore kompot on erikseen 199. Ja sitten tablet holderi löytyy tuolle RCN1:lle 45€. Eli aika järkyttävän paketin kyllä DJI saanut taas kassaan. En malta odottaa, mitä näistä pikkudroneista oikeasti tulee tulevaisuudessa, jos nyt on jo noin kovat speksit tuommoiseen pakettiin saatu. Että ainakin itsellä pienimoinen semmoinen innostus tulee, mutta ei ehkä vaadi meikäläisellä ostopäätöstä, että menen tuolla Mavic 3 vielä, että se kulkee kätevästi kamerarepussa mukana ja mulla ei ehkä tuu kamerareppua pienennettyä niin paljon, että laittaisi sitten minidroneen siihen kaveriksi.
mutta ilman muuta Eikadroneksi, niin tuo on kyllä niinkö spekseiltä ja muuten. Ja tosiaan kolmisuuntainen tuo esteiden tunnustus, eteen, taakse ja sitten alaspäin. Eli sillä pystyy lentämään aika huoletta. Sivuille ei ole tunnistimia, mutta noin pieni drone, niin se menee pienestä kolosta. Ja sitten tosiaan tuo Active Track 4.0 löytyy tästä ja Apas 4.0. Eli se osaisi väistää esteitä sitten tarpeen tullessa. Mutta tämmönen tietoboksi, ja laittakaa alas kommenttia, jos mulla jotakin unohtu mainita tai haluatte jotakin lisätietoa kyseisestä droneesta. Mielelläni vastaan ja otan selvää, mutta tällä erää tämmönen, ja kiitoksia teille kovasti, ja mä laitan alas linkit vielä droneen esittelystä ja DJI-sivuilta, ja käyvä katsomassa sieltä. Yes, thanks!